Sille. Olo on ihan hieno, ei ole enää mitään odossa, krapulaista tai mitään. Sitten olin pätkähtänyt tänne oli tullut postiluukusta 3 erikokoista pakettia. Lähdetään yhdestä aukomaan sitten yhtä pakettia, mitä tää on syönyt, yksi paketti. Ja ulkona tulee lunta tossa ja tämä paketti on, tästä ei saa selville, mistä tämä paketti on tullut, kun tuosta on 2 muusta tietää, että mistä on paketti tullut. Kiitos lahjoittaneille paketeista, tähän, vielä tähän etukäteen jo tähän, että. Ja tällaista, katsotaan mitä täältä tulee. Onko täällä mitään kirjettä? Ei ole mitään kirjettä täällä. Tuli. Tämmönen. Komedia 2006 vuoden tämmönen pätkä. I don't know, mitä toi on. Semmonen tuli. Sitten seuraavaan pätkään lahjoitetaan. Avataan sitten varmasti tämä paketti. Onko täällä mitään kirjoittaa? Mitäs täällä on? Aha! Okei, kiitoksia. Onko tässä sitten tätä, mitä mä luulen, että mitä tässä on? Katsotaan sitten. Kun saadaan tää auki, tää on teipattu. Tää on tosi hyvin teipattu. Ei, mutta onko tää teipattu? Ei oo, avataan se varmasti. Aha, tää on Verbatimin levy. Mutta onko täällä sitten se, mitä mä luulen? Marvor. Erittäin hyvä. Sitten seuraava on joku tämmönen tuli. Ja sitten tuli tällainen. Kiitos musiikeista. Tossa on jotain tommosta musiikeista. Kiitoksia. Tommonen. Sellainen tuli, sitten tommonen ja sitten tosta ei saanut mulle mitään, mikä tää on. Ja viikatteen musiikkia. Pitäisikö tässä alkaa sitä musiikkia kuuntelemaan? Ja kiitoksia musiikeista. Ja sitten on vielä yksi paketti, mitä tää on syönyt. Avataan ja katsotaan tästä sitten. Ilta on mennyt mukavasti tässä. Ei täällä mitään kirjettä. Ei oo mitään kirjettä, ei oo. Nyt tuli K18 pläjäys. Tämmönen. Drive. Eli Drive, eli aja, tämmönen kuin autoleffa. Mä en tiedä, onks mä nähnyt tän. Muistaakseni oon nähnyt, muistaakseni en oo nähnyt. Toimintaa, tällainen 2001 vuoden. Kiitoksia näistä kaikille lahjoittaneille. Ja tämmöstä ei mitään. Oikein iso kiitos kaikille lahjoittaneille näistä. Ja tällaista. Missähän on kun tollain. Olis tänne joku kirjekin vielä.
Ei ollut mitään kirjettä. Tykitellään. Ei ollut mitään selvästä. Ei, mutta kun näin kuulin, näin tunnen, niin tähän hyvää illan jatkoa.